Meillä on ollut tänään todella vahva, miten mä sanoisin, oikeastaan tietopaketti. Ja jos mä nyt olen oikein tämän taipaleen ymmärtänyt, niin me ollaan tiellä, jolta ei ole paluuta. Eikä musta on ihan hieno juttu, että me ollaan tällä tiellä, jolta ei ole paluuta. Eli sitä, että SIH-SOTE voi toimia yhdessä ja tehdä yhdessä työtä ja lasten, nuorten ja perheiden parhaaksi. Ja sitten mä ihan muutaman tavallaan otan semmoitteen ihan oikeastaan käytännön asian, ja tämä liittyy myös huomiseen päivään, ennen kuin mä lasken meidän artistin areenalle tässä. Ja on sillä, että kun teillä on nämä nimilaput täällä, niin ottakaa ne mukaan ne nyt, kun te lähette täältä, kaikki, jotka tuutte huomenna. Ja te, jotka tuutte THL:n tiloihin, niin täällä pääsee ovista sitten, kun tuutte siitä A-taloon ja aulasta läpi, niin että se on niin kuin pääsylippu tavallaan näihin tiloihin. Ja ne, mitä tavallaan, että jos siellä on tulossa teidän niin kuin työtovereita ja muita, niin meillä oli nimilaput jo valmiina tehtynä tuolla, niin sitten, että ne on kyllä odottamassa sitten siellä aulassa. Ja sitten on niin erityis- ja vaativan tason työpajaa osallistujat, niin eli teillähän on eri tiloissa kuin THL:n tiloissa, eli ne on siellä Aitio Business Parkissa, ja se on Mannerheimin tie 113, eli menkää suoraan sinne sitten aamulla ihan heti. Eli te olette kaikki saaneet mun mielestä sähköpostiviestin siitä, että missä se on ja niin mihin aikaan ne aloitetaan se ohjelma. Joo, eli tuossa just Katriina sanoi sitä, että se on niin kuin THL:stä niin kuin tavallaan eteenpäin, eli kohti kolmostietä, että niin menkää vähän eteenpäin. Et jos te tuutte ratikalla, niin se kääntyy siinä Alepan kohdalla, niin sit siinä tarvii jäädä pois ja sitten kävellä vähän matkaa vielä eteenpäin siitä Mannerheimin tietä, niin sitten tulee. Niin Mannerheimin tien ali, siitä ei oikein kunnolla pääse ylitte muuten. Sitten siellä on lapsibudjetointi. Malttakaa hetki nyt ennen ruokaa vielä, Jouko. Se on tuossa Kuranssin yläpuolella, eli iso kuusi on se paikka. Eli Mannerheimin tie 168. Eli se on siinä ihan kun ratikka 10 kääntyy, niin siinä kun jäätte pois heti, kun se kääntyy tavallaan Mannerheimin tieltä, niin se on siinä kulmassa heti sitten tämä 168B. Noin, niin ne oli varmaan sellaiset, ja muut onkin sitten niissä THL:n tiloissa, paitsi sitten me ohjeistetaan tuossa perhekeskustoimintamallin osalta sitten sen kahvin jälkeen sitten yksi ryhmä, että mihin päin se lähtee sitten, että he varmaan vaihtaa sitten tilaa vähän toiseen taloon vielä siinä kohdassa. Sitten mä en oikein osaa sanoa, että minkälaista ohjelmaa meillä sitten onkaan, että mulle ei ole kerrottu yhtään mitään, mutta mä tiedän henkilön, eli Päivi Mäkinen tulee jatkamaan teidän kanssanne, ja nyt mä luulen, että mä luovutan tämän. Kiva. Te teette ihanaa työtä, ja tiedättekö, mä ymmärsin kaiken, mitä mä kuuntelin, aivan mahtavaa. Hei, tuolla takana on ihana mies, mä toin mukana tänne veli-Matti Freemanin. Hän kehuu teidät kaikki tänään kauniiksi, pitkäksi, tummaksi, hoikaksi, älykkääksi, ihan mitä te itse haluatte. Hän tekee teidän iltapäivästä ihanan, kun te olette saaneet upeata ruokaa. Ja sitten mä oon tuonut myöskin mukana yhden toisen henkilön, ja hän on Edith Piaf. Ja hän on antanut kasvot koko Euroopalle, sodanjälkeiselle Suomelle ja rikkinäisille, rososille ihmisille. Ja näissä tunnelmissa me vietetään sitten jatko. Te olette aivan upeita porukkaa. Aplodit teille. Hei, me nähdään tuolla. Kiitos.